Terve. Onko sulla perjantai töitä? Onko sulla perjantai töitä? No ei siis työssä. Tää on joku pilan päivä. Ja menet parikko tajua. Ajetaan. Sori. Pettymys. Nyt tuli paha paikka. Pitkälle siirryit. Pitkälle siirryit. Tuo on joku piilapäivä. Pitää oikeesti muistaa, että sanotaan kahveen. Sitten voi vielä noin lääkelaskut vaikka liikkuu. Vapaa hermoisesti ihan. Lähinnä. Että homman nimeä yhtään. Ei mitään. Rassukas. Huomaa. Onko se joku ongelma? Ei se mikään. Se on niin paljon tavaa. No niin, onko mitään joku ongelma? Lähtee. Vittu mä oon tällä. Nyt ei iso. Olis mulla hakettu? Tuu hakettoon. Mitä se sanoo? Ulos. Vittu nää on paskoja. Niin vittu sillä tosi. Tämä on pitää olla huono. Tuossa. Lähetä. Päästi kotiin yhdessä. Takia mä en pyörä täällä. Siilitien aina paremmin. No niin, vitusti. Onneksi me ollaan huumoritajuisia ihmisiä. Mikä sä haluat? Mikä sulla on? No? Puhutko sä suomea tai hän ei puhu. Okei. Mut mitä sä... Mitä hän haluaa ymmärtää? Varmaan hän on siellä heittää korttina pöytään. Niin. En tiedä. Niin.
Mitäpäs tässä nyt sitten voit tehdä? Taisit toki nekin voida poistaa. Sillä lailla. Ei ole muuta nyt sanottavaa. En tiedä ymmärrätkö vai et ymmärrä, mutta ihan ystävällisessä hengessä tässä. Oikein mä enää pysty. Niin me tehdään tässä video. Mun piti olla tässä mykkänä. Mä oon tosi pahoillani. Sä olisit voinut oikein sanoa. No ei se, mun piti ihan saada teidän reaktioita. Mä enää pysty mitään. Pahoittelut. Tässä mun kaverit kuvaa. Meillä on YouTube-kanava. Niin meidän piti mennä istua. Hei, jos te kuvaatte meitä, kuvasitteko te meitä? Hei, mä otan kuva rekkarista. Mulla on samanlainen auto varastettu. Tuossa on ihan samanlainen auto, multa on varastettu tää auto. Onks kuka auto-omistaja teistä? Anteeksi, kuka teistä on auto-omistaja? Multa on varastettu ihan samanlainen auto, mä otan kuva rekkarista. Ihan samantapainen auto. Ei, kyllä tää on mun auto. Kyllä mä mun auton tunnistan. Tuo on ihan mun auto. Näytäis mulle vai tiedot vai? Nopeesti vaan. Ei ihan oikeesti. Tuo on mun auto, mä tiedän tän. Mä vaan haluan nähdä mun rekkari. Jos tää on sun auto, niin sä vaan muistat sun rekkarin, se ei ole tää. Nytkään voi vaihtaa tän niin helposti. Et niinku mä vaan haluan nähdä, onks sun tiedot mukana. Kyllä tää on mun isken. Niin eli tää ei oo sun auto. Tuo on mun auto. Kyllä mä näen. Tää on mun auto. Mitä lähden vettää? Tuo on ihan mun auto. Tää on ihan mun auto. Miksi mä häviäs? Mä haluan nähdä, tää on mun auto. Siis mitä vittua sä niistä papereista? Voit sä vaan näyttää mulle paperit? Onks siellä paperit? Mitä ovi kiinni? Tuo on mun auto. Mä en oo lähes minnekään täältä. Poliisille, se on tossa ravintolan kulmalla. Poliisille. Haluatko poliisille? Kyyti kelpais. Kyyti kelpais. Mitä valtion hotelli? Laitan se ovi kiinni ja häviää. Miksi et puhu nätisti mulle? Mä tukin... Miksi sä tulet syyttää jostain tommasta asiasta niin Ei tää oo mitään randomia. ei oo mitään. Laita ovi kiinni. Kuka edes puhuu sulle? No niin, antaa olla. Pääsitte tällä kertaa helpolla. Nähdään. Ihan auto. Mama, you not broke up. Mama, not a holder. Mama, shake it for me, bravo. Mama, shake it for me, bravo. Baby, dancing is an art, shaking ass like Picasso. Baby, dancing is an art, shaking ass like Picasso.